Moikka, miten menee? Ja aivan upeata torstaita kaikille. Mä oon jotenkin todella älyttömän ylpeä itsestäni ja kiitollinen teille, koska kuuntelette tätä podcastia. Tämä on jo tässä vaiheessa saavuttanut todella paljon sellaisia asioita, mitä mä en kuvitellut, että ainakaan näin nopeassa ajassa saavuttaisin. Että 2000 kuuntelukertaa rikki, vaan vähän päälle kuukaudessa. Ja myös, että roikutaan siellä Spotify Top 50 listalla. Aivan jotenkin käsittä, käsittämätöntä. Ja ihanaa on ollut huomata myös, että tämä mun podcast herättää aika paljon myös keskustelua, ainakin tuolla TikTokin puolella. Tietysti siellä myös on aika paljon sellaista, että kommentoidaan johonkin asiaan, mitä mä oon sanonut aloittain, aloittain sillä, että en ole kuunnellut koko podcastia, mutta haluan nyt kertoa näin mistä itse asiassa kerroinkin mielipiteeni yhdessä mun TikTok-videossa tällä viikolla. Mä en niinku mitä, milläkään tavalla pysty samaistumaan näin introverttina ja arkajalkanakin just tällaisiin ihmisiin, että he kokee jotenkin oikeudekseen päästä kommentoimaan, kertomaan mielipiteensä, vaikka he ei tiedä sitä koko kuvaa, välttämättä tiedä edes, mistä mä puhun. Mä itse jopa... Niinku Pelkästään somepäivityksissä tai jos mä just lataan sinne TikTokiin videon, niin mä oon niin tosi tarkka, että et tiedänhän mä niin kuin mistä mä puhun ja välitänhän mä just sellaista sanomaa, kun mä haluan. Et mä tarkistan ja tarkistan. niin En vaan pysty samaistu siihen, että tiedäks tulee TikTokissa vastaan joku video ja provo jos provosoidun siitä, niin heti laita jotain kommenttia tutkimatta, että niin mistä tämä ihminen edes puhuu. Mä jopa useissa TikTok-videoissa, niin kun mä oon ladannut sen TikTokkiin, niin mietin, että pitäisikö mun poistaa tää. Ja yksi tällainen video, mistä mä ajattelin just näin, että mun pitäisi ehkä poistaa tää, oli tai liittyi tähän kaverittomuuteen, mistä mä tunte tässä jaksossa puhumaan myös. Mutta onneksi en poistanut sitä, meinaan se räjähti aika lailla käsistä, sain kuudessa tunnissa 30 000 katselukertaa, paljon kommentteja, paljon tykkäyksiä. Ja muun muassa näihin kommentteihin mennään tässä jaksossa myös. Tämä jakso tulee olemaan varmasti ö, tähän mennessä vaikein jakso mun äänittää. Tämä on hyvin henkilökohtainen aihe. Mun on vaikea puhua tästä. Enkä mä ole oikeastaan kauheasti puhunut tästä aiheesta. Mutta mä luulen, että lopulta mä hyödyn tästä aika paljon. Et mä avaan suuni ihan varmasti vaan se, että mä puhun mun kaikki ajatukset ääneen se varmasti auttaa moi paljon. Ja toivottavasti pystyy myös auttamaan osa teitä siellä kuuntelijoina, koska mitä mä oon ainakin itsessäni huomannut on se, että jos on tullut vaikka semmoinen kommentti, että minäkin olen yksinäinen, että semmoinen samaistumiskommentti, niin sekin on jo vaikuttanut muhun positiivisesti, että mä en ole yksin tämän asian kanssa. Niin toivottavasti pystyn myös antamaan tämmöisen fiiliksen myös jollekin teistä, ketä kuuntelette tätä jaksoa, mutta jotakin, mitä mun pitää nyt tähän sanoa, on se, että tää ei kuitenkaan ole kaverin hakuilmoitus. Silloin, kun mä julkaisin kaverittomuusvideon TikTokkiin, niin mä sain todella paljon sen tyyppisiä viestejä, että mentäisikö kahville ja oltaisiko kavereita. Ja silloin, kun se ensimmäinen tuli, niin mä ajattelin, että no miksi ei. Mutta sitten, kun niitä alkoi alko tulemaan todella paljon, niin mä tajusin, että mä en ehkä, mä en ehkä voi. Et kun mä oon sellainen ihminen, että mulla tulee paha mieli, jos mä en anna kaikille ihmisille samaa, samalla tavalla huomiota, niin eikä mulla ole aikaa tavata niin monta ihmistä ja tutustua heihin, kun mä sain niitä viestejä, niin sit mä vaan päätin, että tämä ei ole mikään, kaverin hakuilmoitus. Että mä toivon, että te voitte saada jonkinlaista lohdutusta ja just sitä samaistumispintaa mun sisällöstä ja tästä podcastista, mutta valitettavasti mä en tule vastaamaan teidän kaverin kaveripyyntöihin tavallaan. Jos mä olisin kymmenen vuotta nuorempi, niin miksei. Se olisi sopinut paljon paremmin mun elämäntilanteeseen, että olisi voinut tavata uusia ihmisiä ja Just. Saada paljon kavereita, mutta tällä hetkellä mä en usko, että mun, kai, mun kai, energiat riittäisi tavallaan siihen, että ru rupeisin tutustumaan moneen ihmiseen. Tänäänkin mä oon, siis, mä oon siis aamuihminen. Mä oon herännyt tänään aikaisin, että mä saan nauttia mun kahvin rauhassa. Mä oon laittautunut ja lähtenyt töihin. Sen jälkeen mä oon tullut kotiin syömään ja ruvennut suunnittelemaan tätä podcastia ja nyt ilta myöhään äänitän tätä, niin välillä mun arki on aika tällaista hektistä. Mutta joo, mennään aiheeseen. Jos hiljaisin tyyppi huoneessa podcast ei ole tuttu sulle, niin mä oon Sonja Tirkkonen ja mä oon lauluntekijä, herkkä ja luova idealisti, ujo introvertti ja myöskin hiljaisin tyyppi huoneessa. Jos lähdetään vaikka pohtimaan ihan ensimmäisenä tätä, että miten mä oon päätynyt tähän tilanteeseen, että Mä oon nuori aikuinen eikä mulla ole kavereita. Niin mitä mä itse oon miettinyt omassa päässäni on se, että ehkä se asia, että mä oon aina etsinyt semmoista parasta ystävää, on tavallaan tuottanut mulle tänne, että mulla ei nykypäivänä ole kavereita. Et mä muistan, että mulla on ollut ö, monta sellaista ihmistä, joita, jonka mä olisin halunnut, että olisi mun paras ystävä, mutta sitten jos heillä on ollutkin se toinen paras ystävä, että just pari töissä he on valinnut mieluummin sen toisen tai just on vaan huomannut sen, että he laittaa tai mä oon niinku, tavallaan se toinen vaihtoehto tai oikeastaan ehkä se huonoin vaihtoehto. Että kun ihmisillä on niin paljon niitä kavereita jo lapsillakin, niin jotenkin tällaisissa tilanteissa mä oon aina mennyt vähän niin lukkoon ja sillä ei ennemmin miettinyt, että ehkä mä sitten oon vetäydyn tästä ihmissuhteesta pois. Et ehkä sillä tavalla mä en loukkaisi äh, itseäni niin paljon. Ja ehkä, no tää puhuu ehkä sillä mun menneisyydestä myös, koska mulla on todella paljon sellaisia kokemuksia, että mut on jätetty porukan ulkopuolelle, että ehkä sekin on sit äh, tavallaan antanut enemmän liekkiä tälle, että mä haluaisin, että olisi se yksi ihminen, joka pysyisi siinä. Se on mielenkiintoista, että mä en oikeastaan muista kauheasti mitään päiväkodista, mutta muistan todella hyvin tällaisen tilanteen, missä mä en selvästi ole kuulunut joukkoon. Et tietyt, tietyt tilanteet, mitkä koskettaa syvältä, niin ne jää niinku mieleen, mutta sitten kaikki muu unohtuu, kun tulee ikää lisää. Mutta tosiaan muistan siis, että päiväkodissa oli tällainen tilanne, että oli se, Tietty tyttöporukka, mun ikäisiä, mihin mä totta kai halusin kuulua siihen porukkaan. Ja siinä just oli semmoinen yksi ihminen, jonka mä koin, että mä olisin halunnut, että hän olisi ollut mun paras ystävä, mutta hänellä oli sitten muita tärkeimpiä ystäviä, joille hän antoi enemmän aikaansa. Niin mä oon mennyt heille, heidän luokseen siis, se oli siis aika iso ryhmä tyttöjä, niin kysymään, että mitä he leikkii, että pääsekö me mukaan. Ja he on sitten vastannut mulle, että en mä pääse siihen mukaan sen takia, koska he leikkii vinksi keijuja ja näitä keijuja ei ole jäljellä. Ja siinä, siinä vaiheessa en ole tietenkään ymmärtänyt, että on, niinku, on, pinnan alla tarkoittanut sitä, että mua ei haluta mukaan. Niin mä oon mennyt sitten vaan niinku just tarhatärille sanomaan tästä asiasta, että hei, ota, hei ei ota minua mukaan, niin kuin, kaikki lapset aina tekee. Ja sitten kun tämä tarhatäti on tullut vähän niin kuin auttamaan, että mä pääsisin mukaan, niin sitten on tullutkin ilmi, että siellä on ollut se yksi keiju vielä jäljellä, mitä niin kuin kukaan ei halua olla. Enkä mä oon tajunnut, että ehkä surullisinta tässä on se, että mä en oo tajunnut sitä, että mua ei ole haluttu mukaan. Sitten siinä vaiheessa mä oon ollut vaan onnellinen, että, ai, että siellä olikin jäljellä joku. Ja sitten vielä se on ollut aika nöyryttävää, että sitten on joutunut olemaan se henkilö, josta ne muut ei tykkää. Toinen tällainen tilanne oli myös koulussa, kun luulin, että kuuluin tiettyyn porukkaan, mutta sitten jäikin ilman synttärikutsua. Niin siinäkin vaiheessa mä menin sanomaan opettajalle, että mä oon ainut, joka ei ole saanut kutsua, niin siinäkin vaiheessa mä olisin toivonut, että se opettaja olisi vaan jotenkin voinut hankkia mulle sen kutsun. Enkä ole tajunnut sitä, että enhän mä olisi niinku onnellinen siinä porukassa, johon mua ei haluta. Mutta tämä opettaja siis vaan sanoi mulle, että et, no pidä sä omat pileet. Mutta eihän sinne pileisiin olisi tullut ketään. Ei mulla olisi ollut samalla tavalla ketään ihmisiä siinä mun ympärillä, jauhaa perjantai-iltana siitä, että mitä kaikkea me tehdään lauantaina. Mä olisin yksikseni istunut jossain ja miettinyt, että mitä mä teen lauantaina mun pileissä, joihin ei tuu ketään kuin se porukka, missä mä olisin halunnut olla jauhaa, että mitä he tekevät yhdessä lauantaina. Et on se aika surullista. Mutta tosiaan on, mulla on siis ollut kyllä ystäviä. Että mä oon ollut semmoisissa ystäväporukoissa. Mutta kyllä mä oon huomannut, että silloinkin siinä porukassa mä oon aina vähän ettinyt, että kuka näistä olisi se mun paras ystävä. Ja sitten kun siinä porukan sisälläkin on tullut, että jotkut kaksi on ne parhaat ystävät, niin mä oon ollut sillä aika kateellinen siitä. Koska sit se on yleensä tarkoittanut sitä, että jos on hengailu niiden kanssa, niin mä oon ollut se, joka jää sitten siitä pari tehtävästä ulkopuolelle, tai jos me kävellään vaikka kävelytiellä, niin mä joudun kävelemään siellä ö, jäljessä tai sitten autotiellä. Että kyllä se on aika selvästi sitten näkynyt ulospäin, ulospäin, että mä oon tavallaan se huonompi jäsen tätä kaveriporukkaa. Ja sit jos mulla on ollut sellainen ihminen, jonka kanssa mä oon niinku kokenut, että meillä on hyvä bondi ja ehkä oltaisiin jopa parhaita ystäviä, niin sit siinä on just on käynyt sillä tavalla, että sillä toisella on ollut niitä muita kavereita ja sitten mä oon vähän lukkiutunut taas siihen ajatukseen, että, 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 että hän viettää aikaa enemmän noiden muiden kanssa ja mä oon niinku yhden tekevä. Ja sitten on ollut myös sitä, että ollaan sitten etännyt toisistamme, että hän on mennyt johonkin toiseen kouluun tai jotain muuta, että sitten jos mä oon yrittänyt niin kuin pitää yhteyttä, niin sit ei ole tullut semmoista samanlaista panostusta sieltä toiselta puolelta, minkä vuoksi mä oon taas vähän sit lukkiutunut ja taas vetäytynyt siitä. Ja sitten taas myös kiusaamista, että on jätetty ulkopuolelle, mikä on se pahin. Että kun kokee, että joku on sun paras ystävä tai semmoinen läheinen, niin sitten se onkin se, joka tekee sulle väärin. Nuorena sitä ajatteli aina, että mikä minussa on vikana. Ja nämä kaikki tapahtumat aina latisti todella paljon mieltä. Mutta onneksi mä oon nyt niinku vanhempana tajunnut sen, että nämä on ollut vaan nämä olosuhteet ja nämä tietyt tilanteet, nämä tietyt ihmiset, kenen kanssa nämä asiat on tapahtunut. että vika ei ole mussa. Nämä asiat on vaan tapahtunut. Mutta mitä nyt näin vanhempanakin on miettinyt paljon on se, että sit kun on vähän kasvanut, niin sitten on niinku kokonaan uh, estänyt tietyt ihmiset ja katkassu välit, niin mä oon miettinyt sitä, että, että, kumpi oikeastaan on se pahempi. Että katkaista ne välit vai että olisi jossakin porukassa edes, että ei tarvitsisi olla niin yksinäinen. Että onko mieluummin yksinä, yksinään vai mieluummin sitten vähän niin kuin siellä porukassa, vaikka ei oo Tämä saattaa kuulostaa semmoiselta, että tähän olisi helppo vastata, että no totta kai sä mieluummin oot ilman semmoisia ihmisiä, jotka ei halua sua lähelleen tai porukkaansa, mutta kun mulla ei oikeasti ole ollut joissakin vaiheissa yhtään ketään. Ja sekin on tosi hankala paikka olla. Yksi syy, minkä takia mun on todella vaikea puhua tästä aiheesta, on se, kun ihmiset ei niin kuin nää ja ymmärrä sitä yksinäisyyttä mussa. Et sit, sitä, mitä se tekee mulle, minkälaisia tuntemuksia mulla on sen vuoksi. Ja monetkaan ihmiset ei, ei ole kokenut mitään tällaista. Niin niiden on niinku vaikea reagoida siihen, mitä mä sanon sillä tavalla, kun mä ehkä kaipaisin niiden reagoivan. Et usein tarjotaan semmoisia, tai miten mä nyt sanon tämän, tarjotaan semmoisia nopeita tapoja siirtyä tästä keskustelusta positiivisempaan. Et jos mä just avaudun, että mulla ei oikeastaan ole kavereita ja mä oon tosi yksinäinen, niin sit useat ihmiset vastaa siihen, että no mehän ollaan kavereita tai mä voin olla sun kaveri. Mutta sit todellisuudessa tämä ihminen on joku mun tutun tuttu ja me seurataan toisimme vaikka instassa. Ja se ei vaikka niin kuin, vaan ole mahdollista, että me vietettäisiin sillä tavalla aikaa, kun mä toivoisin, että mä voisin mun kaverin kanssa viettää äh, tai mä voisin laittaa mistä tahansa hänelle viestiä ja hän vastaisi mulle heti. Et mulla on kyllä paljon tuttuja ja ihania ihmisiä mun ympärillä, mutta ehkä tällä hetkellä sitten kuitenkin se mun kumppani on ainut semmoinen ihminen, jolle mä voin ihan avoimesti kertoa mistä tahansa. Mä voin soittaa hänelle niin, että mä tiedän, että hän vastaa mulle heti. Ja hän reagoi sillä tavalla, kun mä haluan, että hän tuntee mut sen verran hyvin. Et mulla, mulla, kyllä on pari kaveria. Ja heille, kun mä sanoin tästä, että mä aion tehdä tämmöisen jakson, että mulla ei ole kavereita, ja että mä koen, että mulla ei ole kavereita, vaikka he on mun kavereita, niin heidän reaktio oli vähän sellainen, että, että no mitä me sitten ollaan tyyliin. Että vähän semmoinen ehkä suuttunut, ainakin tuli semmoinen kuva. Mutta vaikka me ollaan kavereita, niin mä silti koen yksinäisyyttä ja kaverittomuutta, koska nämä ihmiset asuu toisessa kaupungissa, heillä on aivan eri elämäntilanteet kuin mulla. Me nähdään ehkä yksi-kolme kertaa vuodessa, ja ehkä musta vähän tuntuu myös siltä, että jos mä en ehdota tapaamista, niin sitä ei tule. Koska mä tiedän, että näiden ihmisten on helpompi pyytää jotain muuta niiden kaveria niiden luokse käymään vaikka, koska mä sun ihan eri paikassa. Niin koen kyllä kaverittomuutta ja yksinäisyyttä, vaikka mulla on ihmisiä, ketä voin sanoa kaveriksi. Se voi olla vaan mä, koska mä koen sen niin, että mä haluan semmoisen ihmisen just, että kenellä mä voin laittaa viestiä ja hän vastaa mulle heti. Eikä niin, että parin päivän päästä mä kysyn uudestaan, että luikko se viesti ja sitten on sillä että mä unohdin, että sori. Tai ei vastata mun johonkin. No vähän niin kuin turhaan juttu. kyllä mä tykkään siitä, että joku vastailee niin kuin, no ei niin tärkeisiinkin asioihin. Ja sitten just sitä, että olisi niinku siinä lähellä ja voisi vaan spontaanisti kysyä, että voisinko mä tulla teille viettää iltaa tai tulisiko se meille viettää iltaa. Mutta sitten taas just kun nämä mun pari kaveria vähän sillä lailla ärsyntyi tästä, niin heidän mielipide taas oli se, että voi, voidaan mun, mun mielestä voidaan olla myös kavereita sillä tavalla, että vaikka ei nähdä usein, ja siis joo, me ollaan kavereita, mutta mä koen silti, että mä oon tosi yksinäinen, ei mulla ole kavereita. Mä en tiedä, onko se järkevä, menekö se järkeen ollenkaan, mutta nämä on mun tunteet. Ja tähän ehkä vielä lisäyksenä se, tai tämmöinen yksi asia vielä, mikä tekee mun olon aika usein epämukavaksi sellaisen ihmisen kanssa, jonka mä koen, että olisi mun kaveri, on se, että, että usein kuulee sitä että siltä ihmiseltä, että niin kerroinko mä sulle tän, että mä, mä oon nyt tehnyt näin, tai oliko se sä, kenelle mä kerroin tästä? Että sellaiset ihmiset, joilla on niinku tosi iso kaveripiiri, niin ne niinku ihan täysin unohtaa, että mitä ne on kertonut. Äh, niin kun, no mulle, tai muille, en tiedä. Mulla ainakin tulee sellainen fiilis, että jollekin toiselle on kerrottu enemmän, ja mulle on unohdettu kertoa, että sä muuten muutit, tai jotain tällaista. Tällaisia aika isojakin juttuja, kun mä kerron mun aivan pienempi, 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 pienempiäkin asioita sinulle, niin se tuntuu vähän pahalta, että tuommoiset suuret elämänmuutokset sitten unohdetaan Kertoo, Se tuntuu tiettyjen ihmisten kanssa vähän siltä, että mä joka kerta, kun me tavataan, niin mä aina tipahdan niin kuin vähän enemmän kyydistä pois. Mutta takaisin tähän pohdintaan, että miksi on niin vaikea avautua tästä aiheesta, että ei ole kavereita. Se TikTok-video, minkä mä tein, oli just tästä, että ihmiset reagoi yleensä niin että, no, no, jo niin, että tarjotaan just semmoista nopeata tietä pois siitä aiheesta, että mä oon sun kaveri. Niin, tähän videoon mä sain muun mm. muassa semmoisen kommentin, että no, miksi sun täytyy puhua tästä aiheesta? Mä otin sen aika provo soituneesti vastaan sen kommentin, vaikka en mitään kommentoinutkaan siihen, mutta Tämä on tosi vaikea aihe mulle, niin totta kai mun on, vaik mun on tärkeää puhua tästä ääneen. Ja varsinkin ne kaikki kommentit, mitä mä sain siihen videoon, että ihmiset samaistuu ja on samanlaisia kokemuksia, niin onhan tämä tärkeä aihe puhua. Ja myös mä toivon, että äh, ihmiset ymmärtäisivät, sen, että on parempi kuunnella sen toisen murheita kuin just tarjota tämmöisiä nopeita teitä pois siitä keskustelusta ja siirtyä vähän positiivisempaan aiheeseen. Ja usein siinä myös käy niin, että, että tämä ihminen, joka avautuu tästä aiheesta, niin kuin mä avaudun tästä aiheesta, niin mä toivoisin, että joku vaan niin kuuntelisi ja saisi ehkä vähän jotain sympatiaa lohtua. Mutta yleensä tämmöisissä tilanteissa, kun avaudun jostakin, niin sitten yhtäkkiä mä onkin se kuunteleva osapuoli niin ihan senkin takia mun mielestä tämä on tosi tärkeä aihe, että miten sä reagoit siihen, kun joku avautuu vaikeasta asiasta. Ja siis tämä kommentti, että tarviiko sun edes puhua tästä aiheesta, tai miten se meni, että miksi puhut tästä aiheesta, niin tuli vaan mieleen, että onko tämä joku ekstrovertti taas, joka, jolle ei ole, niin kuin, mikään ei ole vaikea asia puhua. Että voi vaan puhua mistä tahansa. Eikä taju sitä, että ei ole pelkästään heidän kaltaisia ihmisiä, vaan on myös meitä muita ihmisiä, kenelle niin kuin just puhuminen on hankalaa. Ja varsinkin tällaisista aiheista, mitkä on tai mitkä tekee meistä haavoittuvaisia, kun me puhutaan niistä. Ja siis tästä, kun mä oon jollekin avautunut, että mulla ei ole kavereita, niin aika usein myös kuulee sitä, että, että, että no, oot sähän olet hyvän näköinen hyvännäköinen. Sehän on ihan kiva tyyppi, että en olisi uskonut, että sulle ei ole kavereita tai miten voi olla, että sulle ei ole kavereita, niin älkää, älkää reagoiko myöskään näin, koska ei sillä nyt ulkonäöllä mitään tekemistä nyt kuitenkaan sillä ole, että onko sulla kavereita ja, ja tää, että no sä oot kuitenkin ihan mukava, että miten, että miten voi olla, että heittää tämmöisen kysymyksen, niin että Kai, jos mä tietäisin, niin kai mä osaisin niin korjata tämän asian, että mulla olisi niitä kavereita. Välillä on vaan hyvä kuunnella, kun joku avautuu jostakin vaikeasta asiasta. Ei tarvitse tarjota mitään neuvoja tai apukeinoja. Voi vaan kuunnella ja ymmärtää. Se on aika tärkeä. Ja siihen mun tiktok video itse asiassa mä sain aika paljon viestejä siitä, että et ihan yksinkin voi olla onnellinen ja näin. Tuli semmoisia ko kommentteja, että minullakaan ei ole kavereita ja se on ihan fine. Että pärjään hyvin näin. Ja siis on, on huomannut kyllä saman, että mä pärjään tavallaan vähemmällä. Et mä oon tosi onnellinen mun kumppani kanssa. Et lapsena se oli niinku todella vaikeaa, että ei ollut semmoista tunteiden hallintaa, eikä ymmärrystä siitä, että ei voi pakottaa ketään olemaan kaveri. Ja sitten just se, kun mä aiemminkin sanoin, että mietti vaan, että mikä mussa on vikana. Mutta koulumaailma on kyllä tosi sellainen, se on nyt vaikea kun ei ole kavereita. Et näin kun on ä, työelämässä, niin se ei tunnu niin pahalta mennä sinne työpaikalle tekemään sitä työtä kuin silloin lapsena meni kouluun ja tiesi, että siellä on just niitä pari tehtäviä ja sitten välitunnit, niin sellainenkin kammo mulla oli jossain vaiheessa, kun ei ollut kavereita tai oli just käynyt niin, että mut oltiin jätetty ulkopuolelle, niin oli semmoinen kammo aina välitunneista, että mitä mä teen, että mä näyttäisi, että mä oon yksin. Koska mullahan oli myös se, sellainen niin ongelma oman pää niin että mä en niinku halunnut, että kukaan näkee, että mä oon yksinäinen ja että mulla on asiat huonosti. Tämä on nyt tosi surullinen esimerkki, mutta esimerkiksi Lukiossa mä, mä en halunnut mennä ruokalaan, koska siellä ihmiset olisi nähnyt, että mä istun niinku yksin jossakin pöydässä. Niin jossakin vaiheessa lukiota mä siis söin vessassa mun lounaita. Ja niin, tämä kuulostaa todella surulliselta, mutta mä oon aika hyvin päässyt kuitenkin yli näistä koulumaailman tapahtumista. Ja toi hetki itse asiassa on ollut semmoinen ensimmäinen kerta, kun mä oon niin puhunut jollekin ja mä oon puhunut silloin mun äidille siitä, että mä oon niin surullinen siitä, että mulla ei ole kavereita, että mä syön oikeasti koulun vessassa, vaan ettei kukaan näe, että mulla ei ole kavereita, niin silloin muista, että äiti on just sanonut mulle, että, et sä et todellakaan syö siellä kouluissa, että sä meet sitten sinne ruokalaan ja oot oikeasti niin itse varmana syöty siellä yksin, niin kun, että et sä missään kouluvessa syö. Mutta siihen aikaan se oli vaan niin tosi iso juttu mulle, että, ei kukaan näkisi. Joten mä tein sitä. Mut. Ja, niin, tämänkin on varmasti yksi syy, miksi mä oon kokenut koulumaailman tosi ahdistavaksi ennen tätä mun jälkimmäistä koulutusta, mistä puhuin viime jaksossa, on se, että just kun on ollut tämmöisiä kokemuksia, että on jätetty ulkopuolelle, niin ja koulussa on näitä tilanteita tosi paljon, missä, missä, olisi hyvä, että sulla olisi joku porukka, missä sä oot. Muuten sä sit vaan oot just yksin siellä välitunneella tai teet parityön jonkun sellaisen ihmisen kanssa, ketä sä et tunne. Ja vielä luokan edessäkin esiintyminen on vaikeampaa, kuin ei ole semmoista kannustavaa porukkaa sun selän takana? Mä itse asiassa jopa luulin silloin, kun mä olin vielä koulussa ja nuori ja ajattelin, että vika on mussa, niin mä luulin, että mä en tule esimerkiksi koskaan seurustelemaan kenenkään pojan kanssa, koska jos mulla ei ole kavereita, niin miten mulikin ikinä voi olla mitään poikaystävääkään. Ja se tuli mulle täytenä yllätyksenä, että on helpompi löytää mies seuraa kuin kavereita. Joo, miettikää sitä. Mutta joo, mä oon siis todella onnellinen, että mä oon aikuinen ja asiat on nykyään todella paljon paremmin. Mutta jotakin sellaista, mi, mi, minkälaisen jäljen tämän kaikki on niinku jättänyt muhun, on, on sellaiset tietyt tavat tai vähän niin kuin mitä mä teen, jopa tiedostamattani, mitkä vaikeuttaa esimerkiksi sitä, että mä voisin nykypäivänä saada niitä kavereita ja tutustua ihmisiin. Että mä oon vähän kehittynyt, kehittänyt itselleen sellaisia tapoja, mitkä tekee sosiaalisoitumisesta haastavampaa itselleni. Ja mä yritän nykyään tiedostaa niitä, että mä voisin vähän kehittyä niistä pois. Mutta tämä on vielä tämmöinen työn alla oleva prosessi, että mulla on vieläkin niinku tämmöisiä tapoja, mitä mä teen huomaamatta nikin. Esimerkiksi jos on semmoinen joku potentiaalinen ihmissuhde, niin jos siinä on tällaisia merkkejä, mitä mulla on niin kuin menneisyydessä ollut, että jos mä oon se ainut, joka antaa sen panoksen, että nähdään tai sit just käy näin, että se ei, se ei ole muistanut kertoa mulle jotain isoa asiaa tai muistaa väärin, että se olin minä, kenellä hän kertoi siitä, vaikka mä en oo kuullut koko asiasta, niin mä meen jotenkin aina sellai lukkoon. Tai niin kuin nousee just ne huonot fiilikset päälle, mitä sieltä menneisyydestäkin on noussut. Et monet sellaiset asiat, mitä ei lapsena ymmärtänyt, niin jotenkin nyt sen näkee heti. Tai semmoiset hälytys, hälytysäänet alkaa soimaan omassa päässä, kun tunnistaa vähänkin sam samanlaisia piirteitä ihmisissä kuin menneisyydessä. Vaikka tosiaan yhtä lailla mä voisin olla jonkun ihmisen ystävä vaikka se ei olisikaan se semmoinen ideaali ystävä, mitä mä oon aina toivonut, että se just päyteltäisi toisillemme joka päivä kaikenlaista. Et ihan yhtä tavalla semmoinen ihminen, joka on monen ihmisen ystävä, eikä muista, että mitä hän on kertonut mulle, ihan hyvin mä voisin olla hänenkin kaveri. Mutta mulla vaan aina nousee semmoinen ikävä fiilis pintaan, kun tällaisia asioita tapahtuu ja sit mä menen lukkoon. Ja Sit, mitä mä oon tehnyt, mitä yritän nyt välttää, niin on myös se, että mä aika lailla vetäydyn myös siitä ihmisestä. Mä ajattelen negatiivisesti, että no silloin jo kavereita, niin mihin se mua tarvii. Vaikka mun pitäisi vaan miettiä, että ei se, ei se, tahdo mulle mitään pahaa, että sille se paras kaveri ei ole vaan niin iso juttu, että tosiaan me voidaan olla yhtä hyvin kavereita, vaikka hän ei ole, oleta minu, Oleta kavereilta samoja asioita mitä mä oletan ja mähän oletan paljon enemmän. Ja sitten toinen asia, tämmöinen ikävä tapa itselläni on että jos mä esimerkiksi mun kumppanin kautta meen tutustumaan hänen kavereihinsa, niin mulla on tosi usein semmoinen fiilis että mä oon vähän huonompi arvonen kuin nämä kaikki muut, koska heillä on niin paljon kavereita ja Just kun mä oon, niin tuntuu siltä ulkopuoliselta. Vaikka mut otettaisiin avoisylin vastaan ja näin, niin silti mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että näillä on jo historia, että miten mä mahtuisin ikinä tähän porukkaan tai sopisin sinne. Ja sitten myös tutustuessa mulla on semmoinen jonkinlainen yliajattelu tai jossakin tuolla takaraivossa semmoinen fiilis, että ei ne kuitenkaan halua tai ne kuitenkin ajattelee musta jotenkin ilkeesti, en mä tiedä. Et esimerkiksi just nämä mun kumpparin kaverit, niin silloin joskus kun on tutustunut heihin, niin yksikin tämmöinen ihminen, joka ei varmasti ole halunnut mulle mitään pahaa, mutta sitten kun on, hän on niin kuin ollut oma itsensä ja heittänyt jotain tämmöistä läppää, mitä hän on ajatellut, että on niinku hauska muutkin jakaa sen saman huumorin, mistä mä oon vähän ulkopuolinen, niin sit jos sieltä on tullut semmoinen joku heitto mua kohtaan, että mä oon heikoin lenkki tässä jossain pelissä, mitä me tehdään, niin mä oon ottanut sen sillä luotina rintaan, että et, outset. Et tää Tämä haluaa niinku satuttaa mua, vaikka se on vaan ollut niinku hänen huumoria ja luultavasti tapaa yrittää tutustua muuhun, että heitetään jotain läppää. Mutta sitten taas mä oon ottanut sen niin, että mä en oo niinku ees jutellut tämän ihmisen kanssa ja nyt se vaan niinku haluaa mu tuottaa mulle paha fiilistä. Et muun muassa tällaisia et yliajattelua ja vetäytymistä. Tämmöisiä tapoja, mistä mun pitäisi kehittää itseni ulos. Mutta luultavasti ne on jonkinlaisia traumoja, minkä vuoksi mä käyttäydyn, miten mä käyttäydyn. Että en mä voi vaan sanoa itselleni, että älä tee niin, koska se on jotenkin, se on jotenkin jäänyt tonne mun takaraivoon. Mutta näin yhteenvetona tästä jaksosta, niin mulla on kyllä tosi optimistiset fiilikset tulevaisuudesta. Että musta tuntuu, että mä oon kasvanut tosi paljon ja sit tavallaan myös tämä yksinäisyys on antanut semmoista tietä ja tilaa mun, toteuttaa mun unelmia ja just kehittää itseäni siihen suuntaan, mihin mä haluun. Että mä veikkaan, että jos mulla olisi ollut kahdesti kavereita, niin luultavasti mulla ei olisi ollut niin paljon aikaa just harjoitella vaikka sanottamista kuin mulla no, oli. Ja sen takia mun kehittyminen sanottajana olisi kestänyt pidempään ja voi, voi olla, että mä en olisi koskaan esimerkiksi aloittanut kirjoittaa mitään sanotuksia, jos mä en olisi ollut sellainen alankuloinen nuori. Ja niin kuin mä oon paljon puhunutkin niin tästä, niin mä oon tosi ylpeä siitä, mitä mä oon jo tässä vaiheessa saavuttanut mun elämää, niin on kyllä optimistiset fiilikset, että mitä kaikkea mä voin vielä tehdä. Ja tässä kaverittomuusasiassakin mä yritän niin kuin koko ajan vaan kehittää itseni siihen suuntaan, että on ihan ok, jos on paljon vaikka tuttuja. Että yhtä lailla niistä voi saada sitä iloa, kun Semmosesta mun ideaalista parhaasta ystävästä, joka olisi koko ajan niin kuin luurin päässä. Ja sitten toisaalta niin kuin perhe, se on tosi tärkeä mulle. Perheeltä löytyy aina aikaa mun, mun ajatuksille ja fiiliksille, mitä, mitä mun elämässä tapahtuu. Mä toivon, että tämä jakso oli mieluisaa kuunneltavaa. Yllättävän helposti mä pystyin puhumaan näistä kaikista asioista, mitkä tavallaan tekee mut kuitenkin tunteelliseksi ja herkäksi vieläkin. Mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, niin aina kun sitä kuulee, että mä en ole yksin tämän asian kanssa, niin se jotenkin tuo, saa mut ehkä enemmän itse varmaksi, varmemmaksi, niin mä toivon, että mä oon myös pystynyt antaa semmoista samanlaista tunnetta tällä jaksolla myös osaan teihin kuuntelijoihin, ketkä tuntee samoin. Tämä on aika yllättävää. Yllättävän yleinen tilanne, että ei ole kavereita, vaikkei se niin päälle päin näy. Mä päätän tämän jakson nyt näihin sanoihin. ja Ensi viikolla puhutaan sitten jostakin toisesta aiheesta. Saatte taas vaikuttaa Instagramin ja Spotifyn puolella kyselyissä, että minkä jakson haluatte ensi viikolla kuulla. Mut löytää tosiaan somesta nimellä Sonja Helmi-Tirkkonen mulla on Instagram ja TikTok käyttäjät niillä nimillä. Sitten mulla on Facebook-sivut Sonja Tirkkonen nimellä. Ja voit taittaa myös sähköpostia Sonja Helmi at outlook.com osoitteeseen. Kiitos kun kuuntelit tämän jakson ja jos on mitä tahansa kysyttävää tai palautetta annettavaa, niin laittakaa tulemaan. Merkitsee ihan älyttömästi mulle. Ja on ollut tosi ihanaa kuulla varsinkin niitä palautteita, mitkä alkaa sanoilla, että minäkin olen hiljaisin tyyppi huoneessa. On ihanaa kuulla, että ei ole yksin näiden kaikkien asioiden kanssa. Mutta seuraava hiljaisin tyyppi huoneessa jakso ensi torstaina.